Ja kun ajoin pyörällä mun päälle tuolla tiellä. Oi vaan, sori, mä olin vasta A. Ja näin on tapahtunut 800 metrin lähtö ja mukanahan on erittäin mielenkiintoisia juoksijoita, nuoria lahjakkaita juoksijoita. Muun muassa 15 pojissa Antti Juvonen viime vuoden Suomen mestari pojat 15 sarjassa ja Samuli Hussa pojat 22-vuotisissa useita mitaleita SM-kisoissa ja kovaa lähtee liikkeelle siellä Samuli Hussa, Jani Juntunen, Johannes Helander, Kari Poutienen, Antti Juvonen, Tuomas Aho, Jiri Juntunen, Atte Ylipahkila, Juha Niemelä. Ja Samuli Hussan johdolla tullaan tämä ensimmäinen kierros ja mennään hyvää vauhtia ja tullaan hetken kuluttua ensimmäinen 400 metriä. Mennään 55 sekuntia ja 57-58 ja minuutin vauhdissa on pojatkin, eli nythän ollaan vallan hurjalla päällä, jos tuota vauhtia keskittäisi loppuun. Niin on Ruuskasta pyydetään välittömästi kuuluttamaan. Ja Samuli Hussa vetää takasuoralla ja tulee aika hyvin tuonne 1:22. Sitten Johannes Helander 1:25, eli pojata on nyt jopa alle 2 minuutin vauhdissa. Johannes Helander, joka on juoksi viime tiistaina, eli päivä sitten 1:202 ja Samuli Hussa kääntyy loppusuoralle 1:40. Annetapa yleisö jälleen kerran puhutti näille juoksijoille ja 56-57 ja Johannes Helander tulee aivan tuohon kahden pintaan 2:01, sitten Kari Poutienen, Tuomas Aho, Jani Juntunen, Jiri Juntunen tekee ennätyksen, samoin Atte Ylipahkala, sitten Antti Juvonen, Juho Niemelä. Mä saan tuo loppua. Joo. Ja nuoria juoksijoita, muun muassa Aapo Mäkiniemi 11 sarjaa, tulee 2:03, 6 ja Timo Vähäkuopus sarja 55.